Ilman Maunoa, niin kai me oltais varmaan jääty ikuriin. Henkilökohtaisesti Maunon tärkein opetus oli, että karisma on elämäntapa. Ilman Maunoa mä olisin joutunut harkitsemaan ehkä ihan oikeita töitä. Nuori mies, kitara ja visio riitti mullistamaan koko maailman. Hän laski tahdin aikamme alulle ja löi soinnun, joka kantoi meidät vaikeiden aikojen yli kohti unelmia, valoa ja parempaa tulevaisuutta. Trabant, sit me oltiin Volga, vähän aikaa me oltiin Lada, sit me oltiin vähän aikaa Mosse. Sitten Mauno ehdotti Popeda, ja se jotenkin loksahti.